Herra, jestas. Okei, joo, no niin. Hyvä. Pä? Hyvä. Senkin opportunisti. Pä? Hyvä. Hienosti. Tassu? Kipe. Tassu? Tassu? Mistä tassu annetaan? Tassu? Ei ollut se. Tassu? Tassu? Hyvä, hyvä poika. Missä on? Oh, ups. Oh, että siinä. Noniin. Hyvä. Oho, sorry. Siellä on muuta. Mihin se putos? Putos. Joo, se putos. No täällä on lisää. Pä. Hyvä. Hienosti. Voi kiire. Hyvä.